Ei, vitsi. Ei oikeesti. Mä oon vähän sellainen vitsi-koomikko, tiedätkö? Mä eka sanon jonkun vitsiä, jos te ette nauraa, mä sanon, ei oikeesti. Vitsi. Tää on hieno tekniikka, koska niin kertoo yleisölle, että koomikko kertoo vitsiä. Eikä tämä olisi poliitikoillekin ihan hyvä. Miettikää nyt, kun Bill Clinton olisi päättänyt sen kuuluisan puheen. Let me tell you something, America. I did not have sexual relations with that woman. Pikkasen. Sipilä olisi ollut. Joo, opintotuista ei leikata. No. Joo, ja mä oon muuten vielä se tyyppi, joka kertoo Bill Clintonin. 97. Ajankohtaista matskua. Ja mä samaistuin, koska ihan samasta syystä en mäkään osaa laittaa esim. Kempelettä kartalle. Mikä oli? Tunteisiin. Voi vittu, mä saan turpaa parkkipaikan. Kempeleen mafia odottaa siellä. Niillä on terotetut kepit ja matala otsa.